Moi, mun nimi on Emilia ja oon nyt täällä kertomassa teille harrastuksestani sekä siitä, ettei kannata luovuttaa, vaikka jokin asia ei onnistuisikaan ensimmäisellä, toisella tai 15 kerralla. Tämä on minun tarinani. Kuten varmasti kaikilla, on minullakin ollut elämässäni hyviä ja huonoja hetkiä, onnistumisia ja epäonnistumisia. Yksi asia, mistä olen lapsesta asti pitänyt, on piirtäminen. Olen aina nauttinut siitä, miten olen voinut pelkän kynän avulla tuoda esille vaikka toisen maailman, mutta en koskaan ole ollut niitä tyyppejä, joiden piirustukset kehutaan maasta taivaaseen. Pari vuotta sitten päätin alkaa opiskelemaan kuvataidekoulussa. Pelkäsin silloin, että olisin 12-vuotiaana liian vanha aloittamaan uutta harrastusta tai opiskelua, mutta en luovuttanut, vaikka saatoin aluksi ollakin ryhmämme huonoimmasta päästä. Nämä 2 vuotta on auttanut mua tosi paljon piirtämisessä, ja vaikka mulla on vielä paljon opittavaa, olen tajunnut, etten ole koskaan liian vanha oppimaan uutta, kun annan itselleni siihen tilaisuuden. Kehitys vaatii kuitenkin myös harjoittelua. Jos haluaa oppia jotain, täytyy sitä toistaa, vaikka lopputulos ei aluksi olisikaan mieleinen. Täytyy myös uskaltaa pyytää ja vastaanottaa apua kokeneemmilta. Kiitos just sulle, kun katsoit mun videon. Älä luovuta siinä, mitä haluat saavuttaa, ja nähdään toivottavasti Tubeconissa.